Tämä ei tee hyvää ja voisiko joku auttaa minua hiivaan? Minä vain. Miksi sinut on sidottu tuohon tuolin kiinni? Minä sidon itteni tähän tuolin kiinni ja minä halusin nähdä, että välittääkö tuo yleisö minusta yhtään. No välittääkö ne? Ei. No hyvä, tää ei sit haittaa. Mitä sä teet? Mä tuun ottaa susta alaston kuvia ja sen jälkeen mä laitan ne internetiin. Hienoa. Please, ota musta hyviä kuvia sitten. Tietenkin. Yes!